Eli terve tänään taas pitkästä aikaa uuden videon parissa. Tänään tulee 2 videoa. Mä avaan nämä 2 Fates Collideit ja sitten toisella videolla tää. Eli siis Play Chicken EX Box. Tän mä avaan toisella videolla. Mut eiköhän aloiteta. Eli ensimmäinen Fates Collide pakka lähtee nyt. Avataan se. Joo, mä ostin toisrassista 3 pakkaa, mutta mä avasin jo yhden ja sieltä tuli toi Diancie, vai miten se sanotaan, Exi. Joten saa nähdä, tuleeko näistä mitään hyvää. Tarkenna. Wigglytuff, Audino Spirit Link, Power Memory, Meowth, Snivy, Solosis, Fennekin, Wishmur. Ui vitsi! Elementti Holo Moltres ja vika on Kabutops. Tää oli ihan sika hyvä, kattokaa. Elementti Holo Moltres tuli sieltä. Sitten tää toinen. Ja mä voin tässä videossa vaikka näyttää nämä mun Exi-kokoelmat ihan huvikseen, kun on tässä nyt, ei oo tullut pitkä aikaa video, mutta mä oon silti avannut en videolla. Oho. Jalka heiluu. Niin en videolla oon avannut muutaman. Yhden semmosen jätti Mega Gengar X-boxin ja sitten ton Keldeo Mythical boxin eli Cinccino. Special Energy, siinä tuli 2. Dome Fossil, Kabuto, Deerling, Bronzor, Riolu, Jigglypuff, Meowth, Omanite ja Explode, tää oli aika siisti ja ei muuta. Ja sitten mä voisin näyttää näitä mun Exi-kokoelmaa. Eli tää tuli siinä Mega Gengar boxissa, eli täällä on Mega Steelix. Ihan hyvä tai aika kovakin, sain pakasta. Sitten on Mega Charizard. Sitten on Mega Gengar. Sitten Zekromex. Kyremex. Ui, anteeksi, toi oli vahinko. Tulee sori tosta. Machamp X, Latios X, Glaceon X, Flareon X, Glalie X Full Art, Kindra X Full Art, Deoxys X, Meowstic X ja tän Diancie Xin mä sain äsken ja sitten on Manaphy X. Eli ei oo muuta. Tässä videossa nähdään ensi videoon, se olisi moro.